Moro moro! Nyt tulee taas kuule hyvää vinkkiä kotitarveen virittelijöille ja autotallikoneistajille. Mutta ihan ensimmäisenä, huomenna loppuu mulla se arvonta, niin käykääpä osallistuu siihen. Se on se ensimmäinen kiinnitetty video, käykää kurkkaa se. Mutta jatketaanpa tätä. Eli kun sä oot ostanut ensimmäisen Jyrsin koneen kotia tai tukevan porakoneen, jossa sulla on ristisyöttöpöytä, niin sulla saattaa tulla jossakin vaiheessa se kohta, että nää haluat löytää tämän reunan. No, miten sinä löydät sen? No siihen on tosi halpa ja yksinkertainen konsepti. Eli tämä reunan etsiä. Ja minä sanon tätä viipottajaksi, kun tää viipottaa tällä lailla. Ja minä käytän tässä yleensä semmoista 400-600 kierrosta, kun se pyörii siinä koneessa. Ja miten tämä toimii, niin se toimii sillä, että sulla on se pyörii ja nää lähestyt sitä reunaa, niin tuo viipotus vähenee. Noin. Ja sitten kun sä menet tarpeeksi tästä viipotuksen jälkeen, niin se yhtäkkiä vaan lipsahtaa sinne sivuun, plip, niin silloin nää tiedät, että ne oot löytänyt sen reunan. Ja sitten sen jälkeen sulla pitää vähentää puolet tästä halakasiasta, ja kun sä oot vähentänyt sen, niin sen jälkeen sinä oot löytänyt tuon reunan täysin, eli sulla on tuolla lailla tuo. Ja se oli siinä. Ja hyvin yksinkertaisesti helppo. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Moro!